Jukka Halme, siitä on hetki aikaa, kun HIFK pelasi Olympiastadionin Jatsia vastaan. Vettä tuli selkään todella paljon, Jatsi otti selkään 2-0. Mitä sen jälkeen on tapahtunut IFK-perheessä? No sen jälkeen on tapahtunut aika paljonkin. Että siinä on tullut nousuja ja laskuja, ja taas nousui senkin jälkeen. Että ja täksi kaudeksi nyt, niin toi, totta kai meidän runko hävisi aika pitkälti tuossa noin, että se on tosi paljon uusia pelaajia tullut tuohon täksi kaudeksi. Siinä on sitten hommaa niin kuin totta kai niin kuin tutustuu, tai pelaajat tulee toisille tutuksi ja uusi coachi tuli ja näin, että se on tosi paljon muutoksia. Et niin kuin tuo kertoo tuo meidän talvikausikin, että ei se tuloksia ei tullut. Että tässä on vielä paljon työtä tehtävissä, mutta meillä on ihan laadukas joukkue silti, että me ollaan ihan kova luotto kuitenkin. Ennakkoarvioissa IFK on laitettu aika alas, mutta se ei tietystikään teitä hetkauta. Mitkä tulee olemaan ne aseet, millä IFK haastaa Veikkausliigassa muut jengit ja ei lähde sukkana takaisin ykköseen? Joo, no meidät on rankattu oikeastaan kaikissa varmaan medioissa tuossa niin viikaksi. Ja niin kuin me ollaan tuossa puhuttukin, että niin kuin joukkueen kesken, että se on periaatteessa meillä ihan hyvä juttu. Meillä on vaan, niin kuin, tai me voidaan yllättää sitten sieltä joka pelissä, ainakin tuosta alkukaudesta. Mutta meillä on ihan suht hyvä kuitenkin tuo meidän talvikausi treenaamisen puolesta ollut. Et me ollaan hyvässä kunnossa koko joukko ja se vaatii vaan, että pikku asiat tulee kohdilleen sieltä, niin kyllä me tullaan pärjää. Sä oot todellinen iki-IFK, oot tullut pitkän matkan IFK:n kanssa. Vähän tukka ja partakin on harmaantunut matkan varrella. Kerro näistä kahdesta erillisestä noususta, jotka sä oot kokenut IFK:ssa. Minkälaisia hetkiä ne nousut on ollut? Olette kuitenkin noussut niin kuin sarjan voittajina, eli ei ole tarvinnut miettiä mitä karsintamatseja. Se 2014 nousu silloin, niin sehän oli silleen kaikille aika puskista tuli, että mut se on ollut niin kuin aikaisempi vuosi tuossa noin, niin se meillä on tosi hyvä joukkuehenki ollut aina ja sit mulla on tosi sellainen ammattimainen tekeminen siellä treeneissä ja kaikki on puhutan yhteen hiileen, joo, silloin tuli puskista se nousu, mutta mä koen, että noiden nousujen takana oli ihan sama juttu, että me ollaan oltu tosi yhtenäisiä ja niin kuin haluttu tehdä niin kuin kaikkemme toistemme eteen siinä. Niin nyt tosiaan sitten, nyt ollaan taas liigassa ja nyt on eri kuvioita. Katsotaan, mitä menee. Sitten viimeisenä tietysti pakollinen kysymys, koska me ollaan turkulainen mediatalo, niin vieläkö teillä soi Ressu Redford kopissa ennen kuin te menette kentällä? No talvikauden aika nyt ei ole, me ei ole ehditty pitää sarvisaunaa tuossa, että ei olla saatu uusille pelaajille tutuksi tätä biisiä, mutta kyllä se varmasti kajahtaa taas ennen ensimmäistä kotipeliä. Hei, kiitoksia oikein paljon, tsemppi kauteen. Yes, kiitos.